Savonlinnassa konstaapelit pääsevät heti vuoron alussa haastavalle etsintätehtävälle. Joo, kuitti. Laitapa meidät matkalle ihan sinne, niin ruvetaan selvittelemään. Hätäkeskus antoi meille tehtävän sulkavalle sulkavan suurusoutuihin. Siellä on retkiseurue kadonnut. Joukko ulkomaalaisia soutajia, niin kadonnut ilmeisesti kirkkoveneellä lähtenyt soutamaan sulkavasouduissa. Ja nyt ei ole tietoa, että missä tämä venekunta matkustaa. Viimeisestä havainnosta oli mennyt sitten jo 4 tuntia siinä vaiheessa. Ja minkälaista havaintoa siitä, että missä tämä vene tällä hetkellä on, niin ei ollut. Niin ja sitten jos on ulkomaalaisia, jotka nyt lähtökohtaisesti heidän kansallisuus ei ole kauheita soutukansaa, niin Etsintäalue, uskomattoman iso ja laaja, lähtee etsimään Saimaalta veneseuruetta. Mäpä soitan tonne ihan ensimmäisenä. Ja sitä lähdettiin sitten kohdepaikkaa kohti ajamaan ja Antti selvitteli ilmoittajalta taustatietoja. Onko siellä mitään sitten nestettä, ruokaa, muuta mukana, mitä? Niin, että se on ihan sitten niin herra haltuu, että mitä niillä on. Lämpö oli 31 astetta. Ei tietty ollenkaan, onko heillä ruokaa, onko heillä vettä, mikä heidän varustus ylipäätään on. Ja ymmärrettiin, että ensimmäistä kertaa ovat mahdollisesti niin kuin soutamassa. Luulisi tietysti, että reitillä on muitakin soutajia, että ei ole pelkästään tämä yksinäinen vene. Joo, me oltiin semmoinen parikymmentä kilometriä ajettu sulkavan tehtävän paikalle päin, niin kun saatiin sitten soittua. Hakovirrasta löytynyt vene ja ihmiset kunnossa. No niin, no sittenhän poliisia ei enää tarvin. Joo, kato näin, se on heti kun meidät sotketaan asia, niin heti löytyy. Joo, ei tarvinnut edes paikalle tulla. Siellä oli järvipelastajien yksikkö sulkavalla suorittamassa sitten partiointia siellä soutien lomassa. Ja sitten tuli tietoa, että tämä kyseinen venekunta oli löytynyt. Ilmeisesti vähän tämmönen, ollaan samalla turistimatkalla, niin eppäilystä jäivät jotain norppia sinne kuvailemaan. Mutta näin se vaan Paavo taas kerran löydettiin, vaikka ei käyty edes paikalla. Niin, jos ei poliisi hoida, niin aika hoitaa. Niin. Se on heti, kun löytäjä Paavo sotketaan asia, niin heti löytyy. Yleensä se menee sillä tavalla, että minä etsin ja Paavo löytää, mutta tällä kertaa oli joku ulkopuolinen, että Paavo ei päässyt paikan päälle. Olisihan Paavo vaikka uimalla käynyt sen hakemassa sieltä. Joo, kyllä mä muistan silloin. Eikö se jostain Afrikasta tullut joskus joku hiihtäjäkin siihen? Joo. Niin ei se ollut ensimmäisenä maalissa, vaikka kuinka kova juoksija olisikin. Se on tekniikkalaji.